Ja tänään meillä täällä Paven pakosarjakeittiössä on medium-kypsennettyä pakosarjaa. Tämä kyseinen yksilö on tarkoitus sovittaa M50-moottoriin. Tämä on paistettu tässä mielellä lämmöllä nyt tällaisen reilukon tunteroisen. Ja näyttää se pikkuhiljaa olevan valmista, ellei jopa pian ylikypsää. Saatana kukuu. Tai no, jos nyt näytettäisiin itse pakosarja valmistus, eikä vaan tultu valmista paikalle. Homma alkaa leikkaamalla putkesta 6 lyhyyttä saman mittaista pätkää. Putki, josta näitä leikataan, on perus 42 mm vesijohtoputkia, eikä mitään spesiaalia juuri tähän tarkoitukseen tehtyä kallista tavaraa. Näiden pätkien ei tarvitse olla saman mittaisia, mutta leikatte pakakin varalta tarkasti. Kun pätkiä on saatu leikattua 6 kappaletta, puristetaan niitä sopivasti, jotta putken muoto saadaan vastaamaan pakosarjan laivan ovaalia muotoa. M50 M52 koneessa, kun nyt ei ole pyöreät pakoaaltot, vaan ne ovat ovaalin muotoiset. Kuten näkyy, tämä 42 mm putki on aika sopivaa, koska kun se puristaa, se passaa lähes täydellisesti pakoaukkoon. Kun nämä 6 lyhyttä pätkää on saatu litisteltä sopivaksi, voidaan ruveta sovittamaan turpoa paikalle. Totesimme heti, että integroidun hukkaportin takia turpoilla ei ole tarpeeksi tilaa, joten teemme sisälokaariin hieman tilaa sille. Tämä voi olla aika lähelle ihan. Nämä vielä nyt vaan. Se joutuu pakkeloimaan uudestaan. Siinä on rengas. Täältäkin. Niin. Siitä vähän. Vittu, mä en vielä sorvittu. Menikö se yhtään? No niin. Onko tällainen säilyttää, kun se ahtimille pitää tehdä vielä tilaa tähän? Pitäis tämän tuolla. Eikö se ole siinä? Kun turpoille alkaa olla sopivasti tilaa, ruvetaan se virittelemään oikeaan sentoon esimerkiksi rautalankojen avulla. Muitakin keinoja voi käyttää, mutta tämä nyt on kaikista yksinkertaisin tapa. Onpahan sitten lommoja valmiiksi isommalle turpolle. Niin. Aika säälittävää tätä lankoja turpolle joutuu tekemään. Itse tilasit sen saatana. Niin. Minä olisin halunnut isomman. Tämä on just tämä sen kokoinen, mitä täällä vittu. Piti olla samaan kokoinen, mitä Pasi olisi. Mä ei oikein näytä. Se vittuudessaan tilaa se pienemmän, ettei vahingossakaan häviä mulle tuo. Ihan varmasti. Se on ihan varmasti, minkä takia se on tuon kokoinen tuo turpo. Lauta konetilaa yli on hyvä apu, koska sitten tiedetään, ettei konetapelti varmasti ota turpoon kiinni. Tää koska Annia on se. Vitu, tässä se varmasti tuommoiselle paskelle hävitessä. Mitä ne meinasi ukotta? Mitä? Mitä ne meinasi tehdä? Minä. Turpo on saatu sopivan asentoon. Otetaan pakosarjan laipan ja turpolaipan välille muutama tanko, jotta saadaan laippa pysymään oikeassa kohdassa, kun koko häkkyrä irrotetaan pois autosta. Ennen tätä vaihtaa kannattaa pakosarjan laippa pistää kanteen kiinni muutamalla pultilla. Ja lisäksi myös turpolaippa kannattaa pistää turpoon valmiiksi kiinni.
Kun meillä on selvillä kummankin laiva asennut toisiinsa nähden, on helppo ruveta suunnittelemaan putkia näiden kahden laivan välille. Kun häkkyrä on saatu hitsattua läjään, voidaan turpo nostaa pois paikaltaan ja ottaa pakosarran alku irti koneesta, jotta sitä voidaan ruveta työstämään pöydällä ja kerran itse konetilassa ruveta ähräämään putkia paikalleen. Tämän jälkeen onkin hyvä ruveta tekemään kollektoria. Sitä varten leikataan taas 6 pätkää putkesta, mutta tällä kertaa ne ovat hieman pidempiä. Kaikki 6 pätkää on saatu irti, ruvetaan niihin tekemään 15 leikkauksia ja saadaan itse kollektori tehtyä. Näiden suunnittelua kannattaa käyttää hieman aikaa, jotta putket palastaisi kyllä toisiinsa. Kun sopivat leikkaukset on saatu tehtyä, voidaan kollektoria ruveta sovittelemaan. Tarvittaessa leikkauksia korjataan ja sovitetaan uudelleen. Ja kun näitä palasia on aikansa sovitellut yhteen, nakataan ensimmäinen versio roskiin ja aloitetaan kokonaan alusta. Tällä kertaa leikkasimme samat 6 pätkää uudestaan, mutta nyt emme ruvenneet suoraan tekemään mitään muotoa, vaan leikkasimme jokaisen putkeen samanlaisen suoran 5 leikkauksen. Kun jokaisessa 6 putkessa on samanlainen 5 leikkaus, voidaan niistä tehdä 3 tällaista paria. Kun putket on tarkasti asetettu toisiaan vasten, hitsataan niihin pieni täppä, että ne pysyvät tikalla aikallaan. Okei, ei nyt ihan pieni täppä tullut tällä kertaa, mutta pysyy vähän varmasti kiinni. Noin, ja tältä näyttää lopputulos. Näitä pitäisi olla 3 kappaletta lopulta. Kun näitä on nyt saatu 3 tehtyä, tehdään 2 samanlainen 5 poikittain, ja sitten vielä 3 tehdään kummallakin puolella samanlainen 5. Tämä on nyt se 1 kappale, johon tehdään 2 viistettä. 2 muuten tosiaan ei tarvitse tehdä kuin 1. Tämän jälkeen 5 hiotaan tasaiseksi. Tähän voi käyttää nauhahimokonetta, mutta meillä nyt ei saatu sellaista olemaan, että käytämme isoa rälläkän hiontat laikkaa. Tällä saa kyllä ihan tarpeeksi tasaisen lopputuloksen. Tässä kuvassa nyt näkyy tämmönen haarakappale, missä on vain 1 viiste tehtynä. Ja tässä sitten on 2 viistettä. Kummatkin puolet hiotaan tasaiseksi luonnollisesti.
Tämän jälkeen sovitellaan kahdella viisteellä ja yhdellä viisteellä olevat haarat toisiinsa. Tämä on aika tarkkaa touhua, josta saumasta tulee varmasti hyvä. Tämän jälkeen nämä neljä haaraa hitsataan kevyesti kiinni toisiinsa. Viimeisenä sovitetaan vielä kolmas haara paikalle. Seuraavaksi tähän kollektorin alkuun pitää leikata tasainen pinta turbon laitvaa varten. Ja siihen se turbon laitko pitäisi saada soviteltua. Tämäkin pinta pitää saada hiottua tasaiseksi, jotta siitä saadaan tiivis. Edelleenkin nauhaimekone olisi kova sana tähän. Taas sovitetaan laitoa. Nyt aletaan olla jo lähellä. Mutta kuten huomaatte, reijän muotoille samalla neliskanttien kuten laipassakin, joten sitä täytyy muotoilla pirralla. Kun aikaisen jyrsiin alkaa sopimaan ne paikalleen. Lisäksi tässä vaiheessa on hyvä piirrellä sisäpuolelta kaikki ylimääräiset jäysteet pois. Kun laippa ja tämä aukko passavat tarpeeksi hyvin toisiinsa, voidaan laippaa hitsata kiinni tähän kollektoriin. Hitsauksen ja lisäpirrailun jälkeen lopputulos näyttää tältä. Ei mikään täydellinen, mutta kelvannee tähän tarkoitukseen. Kun kollektori on tehty valmiiksi, voidaan ruveta suunnittelemaan itse varsinainen pakosarjan putkia. Tämä koko homma on kaikista aikaviin vaihe, koska tämä vaatii aika paljon suunnittelua. Ja valmistetulosta pitää monta kertaa testailla itse autoonkin, että se varmasti mahtuu paikalleen ja ei tule mitään yhteensopimusongelmia esimerkiksi korin ulokkeiden kanssa. Ja mikä tärkeintä, että se pakosana saa pujotettua paikalleen, vaikka kone on ollut jo autossa kiinni. Homma menee yksinkertaisesti siten, että leikellään sopivia pätkiä ja kulmia ja sovitellaan niistä käyrät. Kun käyrät on saatu soviteltua, relkeidään jokaisen osaan reilut viisteet, jotta saadaan hitsattua varsin tukella pakosarja. Ilman näitä viisteitä hitsaamaan ei ulko välttämättä tarpeeksi syvälle ja pakosarja saattaa murtua hitsauksen kohdalla. Tässä kohdassa juurikin relkeä näitä viisteitä erilaisiin palasiin. Ja näin sovitellaan palasia paikalle. Pakosarjan laipassa on tässä kohdassa paikalla myös osa noista lyhyistä pätkistä, joita lytisteltiin videon alussa. Sen jälkeen kun palaset on saatu suviteltua kohdalle, voidaan ne täppäillä yhteen, mutta ei vielä tässä vaiheessa itsetä kokonaan kiinni. Tämä siksi, koska jo molemmat valmiiksi tehtyä putkia joutuu myöhemmin muokkaamaan, koska se tulee muiden pakosarjalla sinne oiteen. Ja aikansa kun hitsaa, rälläköi ja sovittelee, lopputulos näyttää suurin piirtein tältä. Tästä puuttuu vielä yksi viimeinen putki, mutta muuten alkaa olla valmis. Vasta sitten kun koko pakosarja on soviteltua ja se varmasti mahtuu paikalleen kaikkinensa, voidaan hitsaa samat hitsata loppuun. Ja sitä vaihetta ei nyt tällä kertaa valitettavasti tullut nauhoitettua, mutta siinä nyt ei mitään ihmeellistä olisi. Tässä tapauksessa meillä on tarpeeksi tukea kanteen tulevalle laipalle, joten hitsauksen jälkeen se täytyy oikaista suoraksi.
Ja kun laipa on saatu suoristeltua, voidaan oikein kummankästä maali suihkia päälle. Käytämme tähän VHT valmistavaa pakosarjamaalia. Olisimme halunneet mustaa, mutta näiden ihme EU-tekemien toluen säännösten takia näitä VHT-maalia ei enää saa tuoda maahan. Ainoa mitä sattuu olemaan jäljellä oli tämmöistä punaista pakosarjamaalia, jota joudumme tyytymään siihen. Kiitos EU tästäkin hyvästä. Ja tässä näkyykin sitten valmis pakosarja odottamassa pulttausta paikalleen. Tämä maali kuuluu paistaa uunissa paikalleen erilaisissa stepeissä, mutta koska meillä ei ole tarpeeksi osa uunia, löimme pakosarjan vaan kiukaan päälle lämpiämään. Kyllä sitten oikeasti paistuu paikalleen, kunhan päästään autoa käyttämään. Seuraavassa osassa pultautakin pakosarja paikalleen ja kasataan muutenkin koneen valmiiksi käyntikuntoon. Kiire polttamaan kumiin. Ei mennyt paikalle. Ei sopii. Vittu mä, mitä mä näin? Ei, mä tiedän pokka, kun kamera on. Ei, ei tuossa sanoa mitään.